Jo Patjan siellä lähtöviivaa vielä odotellessa. Muun muassa ykkösenä tällä kertaa reitille startannut Petri Stranden Olavi Erosin kanssa tutulla Sierrallansa hieman uusia mainoksia kylkeensä saaneena. Mies on nimittäin pistejohdossa viimeisen osakilpailun startatessa. Strandenin jälkeen pisteissä tulee sitten kakkosena Pete Kumpulainen, joka kaasuttelee tässä vielä siistillä Korolalla, mutta seuraavalla pätkällä kaikki on toisin. Kolmantena sarjassa on sitten niin ikään pienemmässä luokassa ajava Juha Henttonen, joka tulee tässä tyylikkäällä vastaheitolla sitten punavalkoisella Korollallansa. Neljäntenä yleisen luokan puolella on Janne Kinanen, myöskin pienemmän luokan kuljettajana Toyota Starretilla, ja viidenneltä sieltä löytyy sitten Kai Jäntti isomman luokan kakkosena isolla Volvollansa. Jänttien kärsi hieman vaikeuksista edesosakilpailussa jouduttuaan ajamaan lähes koko kilpailu pelkkien etujarrujen varassa.